Moi moi, sehän on Timppa täältä Minecraftin hullusta maailmasta ja tänään pelailla pastipoja lähettämään karttaa ja paina, jos vapaus maistuu. Kyllä painetaan. Ja Emeraldeessa olisi laittanut juttuja, mutta en mä tarvitse kyllä laittaa. Moi Timppa, ihmettelet kai missä olet? Kyllä ihmettelen tätä pastipoika joinet game, mitä hittoa. Ihan liikaa matkimista portaalista, tarvitaan seikkailua. Mitä jos pitäisi paeta vankilasta, se voisi olla hyvä alku. Vaan pari komentoa ja valmis. Alright, nythän me ollaan täällä vankilassa, mutta miten me päästään täältä pois? Oh no. Ahaa, tää toimii tälleen. Hieno juttu. No nyt meikäläinen on nukkunut tässä sängyssä. Sänky sanoo, en voi auttaa, et ikinä pääse ulos. Mä arvasin heti ton itse asiassa, vaikka mä en vielä edes nähnyt sitä. Tai ei ehkä sittenkään, miten ois parkkaur. Sulta käytetty hienosti näitä juttuja. Hienosti käytetty juttuja. Tässä on selkeästi niinku vähän panostettu. Laitetaan se spawn pointti tohon, kun kerran tossa oli toi emeraldi vähän aikaa sitten. Ja sitten olemme menossa kaiken tähän suuntaan näin. Seuraava palikka odottaa. Tämähän menee upeasti. Voi ei. Nyt. Kuka siellä sanoo, että menee hyvin? Jumalan kautta ei saa sanoa, että menee hyvin, kun menee hyvin. Kun sitten ei mene enää hyvin. No niin, tähän. Tää nyt sitten jäikin. Tässä eikä. Nyt pelataan tässä sitten loppupäivä. Ei perkulea. Näin. Whips! Yes. Nyt menee taas. Mahtavasti. Sehän olisi sitten kuulkaa tupekoni tällä viikolla. Ei, kun siis ensi viikolla tupekoni. Yes. Ensi viikon lauantaina. Melkein mokasin ton. Tähän saisi laittaa tää spawn pointti. Ja ollaan menossa sitten vihreille varmaan seuraavaksi. Siellä on siis kaikkea mahtavaa tupekonissa. Mä oon kuullut vähän juttua. Sen lisäksi, mitä on aikaisemmin sanottu noista kaikista bändeistä sun muista, niin sen lisäksi on tulossa paljon muitakin kavereita. Nää, mieluummin kysely. Okei, eli tää on ihan helppo, mitä sanoo. Se muuttuu zombiepossuksi. Se tapahtuu, jos sikaan osuu salama. Varmaan kuolee. En mä tiedä. 9-6. 3 plus 3 miinus 3 on 3, kertaa 3, 3 kertaa 3 on 9. Eikö oo? Mä oon aika varma. Oletko tyhmä? En. Mitä tapahtuu, jos hämähäkkiin osuu salama? Se kuolee. Kai. Paljonko Witherillä on HP:ta? 150 ehkä. Mikä on pastipojan lempiblokki? Koppleveppi varmaankin, mä luulen. Ajanko, tässä oli tämmönen. Ai, onks tää niinku toisinpäin? Varmaan tolleenpäin sitten. Mikä tuon blokin nimi on? Sun koppleveppiä, kyllä. Montako erilaista puulautaa MC:ssä on? En tiedä. Ai, kato, moi. Pitäis katsoa nää loputkin. Montako erilaista, paljonko Ender Dragonilla on HP:tä? 150 kanssa. Mitä tapahtuu, jos Creeperin osuu salama? Siitä tulee salamoitunut Creeper. No en tiennyt kyllä tota, mutta saatiin ovi auki, aivan mahtavaa. Jos museo, onnittelut kyselyläpäisystä. Katso toki viereinen minimuseo. Ja kun olet valmis, voit jatkaa matkaasi. Eli toi on toi salamoitu Creeperi. Sitten täällä on joku tämmönen kaveri, kaksi kaveria. Pastipojan zombiversio. Mut siellä on kaksi ainakin siellä. Tässä on, ei oo mitään, ehkä siellä on joku haamu. Jos täällä jotain muuta, by the way. Ei ollut. Eli voimme jatkaa matkaa. Jännitysmusiikki soi. No niin. Tähän loppuu vielä boss. No voi jumia, mitkä sen mitään vitteriä ainakaan mulle. Voi hyvänen aika, nyt meillä on komoi vähän sen. Ei kyllä näilläkään vielä mitään pärjää. Kuka mä uudistan? En saa. Avaa nyt se ovi! Mitä sanoo? Magma green tonne. Okei.
Magma Grim lensi laavaan, niin... Täällä on ketään Magma Green, ei muuta hyvä. Dude, missä on mun Magma Green? Tai mikä bossi täältä nyt pitäis tullakaan. Magma Green, Magma Green. Siinä on vähän Magma Green, ja sit äkkiä karkuu tänne näin. Tulee hurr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 r
I am the king of the netter! Voi hyvänen aika, ehkä mä liioittelin taas jälleen kerran, kuten aina näissä jutuissa selkeästi. Voi ei. Ei kuole! Voi vitsi. No kuolema sieltä tuli sitten, voi hyvänen aika. Näitä oli pikkasen ehkä liikaa. Mutta missä on magma kriimi? Mä sain jo 5 kappaletta, no niin on hyvä. Ei tässä mitään hätää ollutkaan. Kaverit, kuolkaa pois. Kuolkaa pois kaikki. No nyt ainakin näitte sitten taistelua tässä näin. Et peruta laavaan. Mulla on selkä seinää vasten, mä en päästä tästä näin karkuun. Pakko vaan viimeisillä voimilla taistella hurjasti. Ei nää pienet ole enää mistään kotoisin, ihan helppoa. No kuolkaa nyt kaikki. Voi, tää oli hyvä. Tää oli niin paras. Hyvä. Elikkä nyt heitään tänne sitten nämä ovet aukeavat. Tää sanoi, että älä tapa minua. Älä tapa minua. Täällä ketään kotona kyllä. Hei, siellä on Wildem! Voi ei, se on kuollut Wildem! Voi ei. Salainen nappi. Älä tapa minua. Your game mode has been updated. Ai se laittoi mulle TNT tai Fire Sarkeen. Voi ei. Mut siis miksi noissa muissa ei ollut ketään? Nyt mua syvästi hämää. Mut tää oli itseasiassa aika hyvin tehty kartta, täytyy sanoa. Et tässä oli selkeästi käytetty näitä command blokkeja sun muita juttuja tosi hyvin. Mistä niinku suuri bonus tälle kartan tekijälle, että mä oon niinku tosi iloinen, että joku on nyt. Mä en edes tiennyt, että nääkin toimii tällä tavalla. Mä en ehkä tiedä kauheasti näitä juttuja. Voiko näitä heittää jotenkin? Ai noin räjähtikin tolleen mukavasti.